takas. Ruokaa! Teoriatunnit check. Me tehtiin tämmönen taideteos. Sanne ratsastelee tuolla. Nothing bitches. Ei Ella oo. Mulla on iltapala. Te näette videolla. Apua. Mä laitan ihan kakaota. Laali. Haukku. Vielä. Onko Luukas täällä? Noniin. Onko mulla vaan Emmillä sillä perässä? Näin se silleen... Ei, mullakin on Emman. Ei pidä olla siinä. Vaan sen sä oot ihan vaan... Hei apua! Mitä tapahtuu? Missä ne on? Ei lennetä tänään. Ei enää yhtään kertaa. Mitä keppiä Texas? Nyt Fäella. Yli. Roppe, ei. Oi satana, ei, Ella, ei! Käytänkö pitkiä niinku juhannusyönä? Saiko musta kuva, kun mä sanon? Se yks kuvaakin vielä. Slap my ass, bitch! Muolassa. Sieltä tulee perästä. Miltä se maistuu? Onko siinä happuja? Vastaa. Tästä mun kohdalta. Amir. Isän, pojan ja pyhän Amirin nimulle. Veli. Kukka! Siis jos sä kirjoit sinne linjansa, joo. Kukka niitty! Tää menen tonne. Vittu, sillä on ja. Mitä maksat, jos menen pyöriin tonne? Arvaa mä toinen nimi. videon! Texas, et tule tänne. Höpö. Pois. Hus. Menepä pois. Etkä sinä lähde mihinkään. Mene pois. Et. Älä kovin lähelle vie. Eikö sä mukaan mene enempää? Kesäyössä vaeltaan, lupaus ei mun rinnallaan. Taluttaa on mukana. Perse pitäisi olla ylhäällä. No niin, alapa sitten kävelemään. No niin.
Jani ymmärrä. Sä osaat lukea kaikki mun ilmeitä. Ei tää... Onpas vähän puomia estetunnille. Miten tämä puomikaappi oikein? Sano, mistä vähän tuntuu, että se yllätys on vauja. Älä good boy do. Good boy. Suitset. Good boy bitch. Mut kyllä mä uskon, että ainakin naistammat jätetään sisään. Sillä on niin ihanat korvat. Ihana oot. Oot sä pallopoika niinku Popi? Ei se oo paljon. Etkö? Bro, älä heiluta sun terveitä. Nyt pitää. Julkaisista. Joo, mä tiedän. Se on ihanaa. Noin. Jade, auta! Ota se kiinni se läski! Minä otan se tällä! Perkele! Se menee tallille! Me kesäyössä hiljaa istutaan ja aurinko taas